Joo, huomenta. Kiitos. Tämmönen lyhyt tiedoisku subkliinisen eteisvärinä antikoagulaatiohoidosta. Kohta kerron mikä on subkliininen eteisvärinä, mutta sen sanon heti alkuun, että niin tavallinen vanha kunnon eteisvärinä, mitä niin te näette ja me nähdään pääasiassa potilaalla, niin sen antikoagulaatiohoitoa ei tarvitse tästä tämän perusteella muuttaa. Että sen te osaatte ja toivottavasti mäkin osaan, eli antikoagulanttia lähes kaikille. Tämä subkliininen eteisvärinä on hieman eri asia. Tämä on tällä hetkellä aika kuuma peruna kardiologisissa tutkimuksissa ja ehkä kardiologeille arkipäiväinen asia, mutta myös osastolla on paljon tahistinpotilaita ja evalit varmasti näkee sitä joskus, sitä tulee vastaan. Ja mielenkiintoinen ilmiö mun mielestä niin lääketieteestä ja eteisvärinästä. Jopa eteisvärinä niin on mennyt vaikeaksi. No tämä määritelmä, eli mikä on subkliininen eteisvärinä. Rakkaalla lapsella on monta nimeä ja mä nimeä ihan niin kuin vielä betonista, miksi sitä kuuluisi kutsua. Subkliininen flimmeri on suurin piirtein sama kuin tämmöinen atrial high rate episode tahtistimen muistissa. Eli tämmöinen niin kuin nopea eteistaajuus pyrähdys, joka sopii sitten eteisvärinäksi, kun sitä katsoo, että se on niin kuin sitten se subkliininen eteisvärinä. Paljon käytetään tämmöistä kuin device detected atrial fibrillation, eli niin kuin laitteella todettu flimmeri. Ja se kuvastaa sitä, että mistä tämä ongelma on niin meille muodostunut. Eli laitepotilaista, tahtistinpotilaista, siellä on niin havaittu tämmöistä, että hänellä on ollut eteisvärinä joskus, mutta mitä se tehdään? Perinteisesti sitä on pidetty niin eteisvärinänä, ja se on eteisvärinä. Jos näiltä potilailta ottaisi sydänfilmi sillä hetkellä, kun niillä on tämmöinen, niin se näyttäisi eteisvärinä. Eli oireeton, nopea eteisvärinäinen rytmihäiriö, joka sopii eteisvärinäksi, ja vielä se, että se löytyy usein niin ihan sattumalta, että tätä ei niin etsitä. Tahdistimen muistista niin suuri osa näistä todetaan, voidaan niin muillakin terveysteknologialla todeta, mutta tämä data, mikä on tästä asiasta, niin on tahdistinpotilaista käytännössä, eli niin sairaasta sydänpotilaista. Jos sillä on tämmöiset etsintämoodit, algoritmit päällä, että etsitään eteisvärinää, niin sehän niin seuraa rytmiä ihan koko ajan. Kyllähän sieltä alkaa sitten rytmihäiriöitä löytyä, että mitä niille tehdään sitten, että miten niitä kohdellaan, on se kysymys. Usein saattaa olla kesto hyvin lyhyt, vaikka niin 6 minuuttia, tunnin, vuorokauden. Ihan tyypillisesti on potilas tulee vastaanotolle, että hän on vuosi sitten ollut tunnin eteisvärinä. Mitä se tarkoittaa? Kliininen eteisvärinä yleensä kuitenkin sydänfilmillä tästä rintakehän päältä, ei tietenkään aina. Usein oireisilla potilailla se käy jo, että on osa potilasta oireettomia. Usein kuitenkin ohjautusta jotenkin etsitään, että on ollut jotakin palpitaatiota tai aivoinfarkti tai joku tämmöinen. Mutta että se tuossa lukee, että ei ole kuitenkaan kaukana kliinistä eteisvärinästä, eli se rajanveto, missä se alkaa niin ihan se vanha kunnon eteisvärinä ja tämä subkliininen, niin se ei ole ihan yksiselitteistä. Yleisyys, tämä on niin tahdistinpotilailla yleistä, eli 1/3 tahdistinpotilaista vuoden sisällä siitä asetuksesta todetaan tämmöinen ahre, joka sopii eteisvärinäksi. Ja etenkin iäkkäillä, eli keski-ikä tutkimuksissa on ollut 80 vuotta. Niin kuin eteisvärinäkin nousee riski-iän myötä, niin tämä samalla tavalla. Sitten mikä tällainen merkitys? Kyllä tämä niin aivoinfarktiriski, se kardioinen stroke-riskihän niin flimmerissä on hyvin tiedossa. Ja kyllä tästä samaa on, että kyllä näillä potilailla on suurempi aivoinfarktiriski kuin ilman tätä. Mutta että se on pieni, että se on noin prosentti vuodessa. Kun vertaa sitten kliiniseen eteisvärinään, joka on niin 0,5–15%, vaihtelee kasvusriskipisteiden mukaan esimerkiksi. Kyllä tuo huomattavasti pienempi on, eli niin 1 potilas 100 näistä 80-sistä. Jos he elävät vuoden ajan, niin 1 saa stroke. Kyllä se aika pienempi kuin on oletettu. Etenee, kyllä se samasta taudista tasosta kyse, kyllä se etenee usein eteisvärinäksi, että noin vajaa 10 vuodessa, vajaa 10% joka vuosi todetaan sitten ihan oikea eteisvärinä. Mutta ei kyllä aina, monesti jos sillä että tutkimuksessa että saattaa olla 1 ahre-episodi, eteisvärinä episodi ja sitten vuosia menee, että se ei etene. Se ei koskaan etene, mutta se saattaa olla vain yksittäinen tämmöinen ilmiö, joku triggeröimänä vaikka.
No mitä hoidosta tiedetään? Aikaisemmin ei tiedetty oikeastaan mitään. Nyt on vuoden sisällä tullut 2 tämmöistä testiä, satunnaistettua tutkimusta tästä. Tämä NOAH, AFNet 6 ja Artesia. Niissä testattiin NOACkeja, eli Crisia tai Apixabania ja Edoxabania. Tämä eurooppalainen NOAH, niin tämä piti lopettaa kesken. Safety Monitoring Board sanoi, että ei ole eettistä testata tätä. Siinä näytti siltä, että antikoagulantti ei vähennä tilastollisesti merkitsevästi aivoinfarkteja. Pikkusen se näytti vähentävä, mutta ei näyttänyt siltä, että tulisi tilastollista merkitsevyyttä sille. Mutta se tuplasi vakavia verenvuotojen määrä. Amerikkalainen Artesia, siinä oli sitten, se sai jatkaa loppuun asti. Siinä antikoagulantti vähensi strokea 36% ja lisäsi vakavia verenvuotoja 36%. Niissä molemmissa oli tämmöinen pieni ei-tilastollisesti merkitsevä trendi korkeampaan kuolleisuuteen. Tuossa on tuo risk-ratio 1,08, siinä on luottamusvälit, että se ei ole tilastollisesti merkittävä, mutta ei se kaukana siitä ole, ja että on näyttäisi ainakaan vähentävän kuolleisuutta, mutta ei tässä nyt voi suoranaisia varmaan johtopäätöksiä vetää. Tämä on se data, mikä tästä on, ja tästä ei ole tulossa uusia tradeja, ja tämän kanssa niin pitäisi näitä asioita sitten niin pohtia. Alaryhmäanalyysejä tietenkin tulee käydä. Tutkimusasetelmassa oli merkittävä ero, ja ei keritä mennä niihin, mutta Artesiassa verrattiin aspiriiniin, että se ei ollut placebo-kontrolloitu, vaan aspiriinikontrolloitu. Amerikkalaiset ajattelivat, että jos tämmöinen todetaan, niin ei voi jättää jollakin hoitamatta. Mutta aspiriinilla ei mitään roolia eteisvärinäkään ole niin antikoagulantti tässä stroke preventionissa, aivoinfarktin ehkäisyssä, niin se on vähän haastaa tätä niin tiedon implementaatiota sitten. Mutta vaikka tutkimuksessa oli eroja, niin tämä meta-analyysin tulos oli näistä, että se on niin se vahvi tiedonaste tällä hetkellä tästä asiasta, että antikoagulaatio NOACeilla vähentää aivoinfarktia 1/3, lisää vakavia verenvuotoja 2/3. Että tietenkin niin aivoinfarkti on aika pysyvä tila. Yleensä osa vakavista verenvuodoistakin on niin vakavia, mutta suurin osa on GI-vuotoja kuitenkin. Tuosta ei ole tietoa, että tuossa on se tämänhetkinen tieto, ei tietoa sellaista nettohyödystä, että miten ne potilaat. Voi olla, että meillä on sellainen tutkimus tehty ja se on tuolla arviossa tällä hetkellä, mutta ei ole vielä julkaistu. Tuo on se tämänhetkinen tieto, että tuota pitäisi sitten jotenkin käyttää. Vielä alaryhmistä, että ajatus on ollut, että jos on korkeammat riskipisteet tai pidempiä ne subkliiniset eteisvärinä episodit, niin silloin olisi korkeampi aivoinfarktiriski. Mutta ihan näiden trialeiden alaryhmäanalyysit osoittavat, että episodin pituus ei ennustaa kuitenkaan parempaa AKH-hoidon tulosta. Sitä ei oikeastaan nykytiedon valossa sitä ei voi käyttää, että jos on vaikka ollut vuorokausi versus 7 minuuttia, niin se on se oli vähän yllätys sitä tässä on ollut hyviä hypoteeseja. Eihän näitä potilaita on ollut joku 4000 näissä tutkimuksissa, 5000, että voihan se silti olla, että se ennustaa, mutta ei ole minkäänlaista trendiäkään ollut siihen asiaan. Antikoagulaatiohoito voi ehkä olla hyvin korkealla riskipisteellä vähän tehokkaampaa. Että jos on kasvatuspisteitä 5 tai enemmän, se on aika paljon. Tämä oli vain toisessa näistä 2 tutkimuksista ja siinäkin PR oli 0,06, mutta toisessa ei havaittu tämmöistä trendiä, että korkean riskin potilaita, korkean aivoinfarktiriskipisteen omaavia potilaita kannattaisi hoitaa enemmän. No ketä sitten kannattaa hoitaa, mennä siihen viimeiseksi diaksi, mutta ei se ole yksilöllinen riskiarvio keskustelu potilaan kanssa, että tässä tarvitaan sellainen lääkäriä. Mä tiedän, että täällä on kliinikoita. Voi miettiä sitä potilaskohtaisesti, että hän on 80 ihminen ja aika paljon yleensä perussairauksia, jos on sydämen tahdisti asennettu useimmiten. Kuolleisuus vuodessa lähentelee varmaan 10%, ehkä ihan trialeissa oli joku 7%, arkipäivän elämässä varmaan vähän enemmän. Jos heillä on prosentin aivoinfarktiriski, jota me voidaan alentaa 1/3, muuttaako se hirveästi niiden ihmisten elämää ja aloitetaan heille nämä antikoagulaatit. No, mutta ei tarvitse minun uskoa, niin just viime viikonloppuna tuli Estiltä hoitosuositukset eteisvärinästä ja siinä sivuttiin tätäkin asiaa.
noin lyhyesti oikeastaan oli se suositus, että hoitoa voi harkita, jos korkea aivoriski ja matala vuotoriski. Eli ainakin siinä niin painotettiin sitä, että ei korkean vuotoriskin potilaille. Tuosta ei mitään niin semmoista yksiselitteistä, että tällä kasva-pisteytyksellä aloitat tai tällä Hasbled-pisteytyksellä et aloita, että se Hasbled ihan poistui koko suosituksesta. Ja samoin teki kasvask, eli jatkossa on kasva. Amerikkalaiset guidelineit sanoi ennen näitä trialeita, että ei hoitoa alle 5 minuutin kohtauksia. Ei se oikeastaan perustu mihinkään, mutta kuulostaa ihan järkevältä. Varmaan se niin on. No ihan tämmöistä, siksi mun mielestä mielenkiintoinen aihe tämä subtiilinen etesvärinä, että ehkä niin suurimmat edistysaskeleet vaikkapa etesvärinän hoidossa varmaan monesti muutenkin on niin otettu, että me vedetään pitkään ja paljon preventiivistä lääkitystä ja monet asiat on hyvin, että sitten että löydettäisiin joku uusi potilasryhmä tai uusi lääke tai uusi joku laite, jolla parannetaan ihmisen elinikää ihan valtavasti, niin se voi olla haastavaa. Ja tässäkin asiassa niin lisää terveyshyöty näille vanhoille potilaille, aika marginaalista varmasti. Ja toisaalta ne hoidot, niin Eliquis tai mikä tahansa onkaan, niin yhtä vaarallisia. Ehkä niin kuin, no ei sellaista vaarallisempia, mutta kyllä nämä niin iäkkäät ihmiset on siinä tavalla niin vuotoriskissä, monet näistä. Joskus tieto lisää tuskaa, tarkoitan sitä, että mitä niin kuin, jos tämä potilas nykyään tulee mun vastaanotolle vaikka ja todetaan se tunnin subtiilinen etesvärinä vuosi sitten ja yritän potilaalle tai ehkä kerron tai miten tapahtuukaan se vastaanotto, mutta ei aloiteta sitä antikoagulanttia siihen. Potilas saattaa muistaa, että lääkäri kävi sillä vastaanotolla, että lääkäri löysi mun tahdistimesta rytmihäiriön, joka aiheuttaa aivoinfarktin, mutta että ei sille voi tehdä mitään. Ihan hyvin voi olla tämmöinen tieto jäädä potilaalle, että onko sitä, tuleeko sitä hyvää mieli ja mitä hyötyä, että nämä etesvärinän seulontamekanismit voisi niin pääsääntöisesti varmaan laittaa pois päältä sen. Ehkä harkiten laittaa päälle jollekin. Sama kuin etesvärinän seulonta, se on hieman eri kapitteli. Siitäkin on trialeita, just tuli viime viikonloppuna kanssa, niin ei se oikeastaan ihan oireettomia ihmistä, vaikka oli yli 70 sille kohdennettu se. Niin sieltä alkoi jotakin kuulua itäpaikkakunnalta, mutta niin etesvärinää löytyi enemmän, antikoagulanttia aloitettiin enemmän, mutta strokea ei vähennetty eikä kuolleisuutta. Että niin päätetapahtumia ei saatu mitään eroa. Varmaan siellä löytyy tätä subkliinistä muotoa, jota ei ole niin ehkä tarkoituskaan löytää. Take home messagenä, niin koska mä olin evaleille, niin mä annan niin aika vapaat kädet, mutta sitten tuo sellaisen tiedon, että subkliinistä etesvärinää voi hoitaa tai olla hoitamatta antikoagulantiolla. Että voi valikoida potilaat tarkkaan. Ehkä itse painotun kyllä silleen, että ei hoidon puolelle, mutta tässä ei tarvitse niin pelätä virheitä, että vaikkapa etesvärinä potilas ihan tavallinen, vaan niin kyllähän se hyvin iso hoitopäätös on aloittamatta antikoagulanttia. No tässä näiden potilaiden kohdalla voi vain yrittää ajatella sen potilaan parasta ja jos yrittäisi välttää, että ei aiheuta harmeja niille, niin se olisi tietenkin kaiken A ja O. Hyödyt on joka tapauksessa hyvin pienet, jos niitä on. Kiitoksia.